Tasajalkaa. Kädet mukana ja kannat kiertää pepun kautta sieltä, kun pyöritätte. Sitten pohjepomput, kädet kylkien viereen ja terävä pomppu palalle. Ai niin joo. Siihen voi vaan vetää sitä heti perään, heittää vaan jalat päälle ja kylkimyyrystä vettää vaikka sitä. Jannekin voi vetää sitä heti siihen Anssin kylkeen. Rub me blind and leave me poor. Rub me blind and leave me poor. Praise be my vision. And Lord be my Voi ottaa guide. puomikävelystä sinne kertaa minä tiedän. Kädet kohti kattoa ja varpailla kävelystä. Noin. Lord be my guide. Pikittelin siitä. The power and glory. The newness of life. Mut niin joo, tuu varovasti jos sulla on. It flows like a river.